Hola amigos! Jubelis täällä taas pitkästä aikaa. Ja nyt kello on 8:30, mun pitää pikkuhiljaa tässä jonkin ajan päästä lähteä bussilla taas Kokkolaan. Rauhaa ja rakkautta ja niin edelleen. Niin kouluun lähti. Mutta eipä siinä mitään. Mulla on pikkusen aikaa, joten mä ajattelin tehdä tämmösen pikkusen YouTube-videon. Taas vitu pitkästä aikaa, vittu perkele. Joo, että niin, mitä mun piti kertoa? No, ainakin mun piti esitellä teille mun kuvausryhmä, johon kuuluu Bostav, Sergei, Vladimir ja Nikolai. Mutta valitettavasti, koska kaikki nämä kyseiset henkilöt eivät pääse paikalle, niin ette vielä näe heitä. Mutta Bostav, Sergei, Vladimir ja Nikolai haluaisivat kyllä vähän saada ruutuaikaa. Mutta näin. Eli toisin sanoen tapaatte heidät myöhemmin. Ei vitsi. Ja no. Niin. Sitä Jubeliksen kilpailusta. Niin jo mä kuvaan sitten, mulla on tää mun läppäri tuossa kiikkustuolin päällä. Jos ihmettelette tuota. Ja mä oon niin idiootti, että mä tykkään heilutella tätä paskaa. No kummiskin, niin mistä mun piti? Niin siitä mun kilpailusta taas jälleen kerran. Niin mä pidennän sitä osallistumisaikaa, vaikka mä tiedän, että se ei kyllä tule vaikuttamaan paljon paskaakaan. Mutta syy miksi mä pidennän, että mä en siis yksinkertaisesti pääse tekemään videota taas vaihteeksi vähän aikaa, kunnes sitten mä muutan takaisin Kokkolaan. Vähän nyt, kuten huomattu, on vähän erilainen seinä tuolla takana, koska mä teen tätä kotona Kalajoilta. Ja aamuaurinko paistaa justiinsa sopivasti tähän, niin saa tämmösen hienon poseeraksen tehtyä tuohon, mutta joo, elikkä en voi tehdä sen takia videota, koska mulla ei ole yksinkertaisesti täällä minkäänlaista yksityisyyttä. Sen siitä saako isoveli. Että joo. Että heti kun mä pääsen sinne omaan kämppään takaisin ja saa vähän yksityisyyttä, niin mä voin jatkaa niitä videoiden tekoa ja sitten näin. Mulla on jopa 4 tunnaria tullut tuohon kilpailuun, mutta se kahtoo nyt, saa uudestaankin lähettää. Ei se yhtään huonona teidän mahdollisuuksia, kuten sanottu. Mä heitän sitten kolikkoa kyllä, kun kaikki on ollut aika hyviä. Niin mä heitän kolikkoa voittajasta. Joo, mutta mä kahtoo semmosen. Kyllä mä luultavasti otan ne suurimman osaa käyttämään, vaan laitan ne eri yhteyksiin. Mutta joo. Niin, toinen asia on sitten, että käykää kahtomassa tuo mun late night kommentari. Mä pistän linkkiä. Mulla on semmonen pikkuinen soittolista. Ja siinä on 4 Donkey Kongi pelailua. Siinä soittolistassa mä oon tehnyt sen putkeen yhdessä 45 minuutissa tunnissa. Mä en enää muista paljon siinä oli se. Mutta joo. Elikkä kumminkin niin siinä on semmonen urakka teille, joka siis se niin köyhistää yksinkertaisesti mun todella hauskan huumorin kaikkeen siihen pelailuun. Ja Ninja-apinoita, niiden pelailua jatkaa tässä lähiaikoina. Mä otan myös Plexka 2 nyt mukaan tuonne perseeseen minne lähe. Että mä siitä luultavasti teen myös videota jollain ihme kepulikonstilla. Sitten no, nyt mä lähden pankkissa käymään, sitten kun Kokkolaan menen ja haen luottokortin, että voin kuluttaa viimeisetkin varani Steamissa ja niin edelleen. Mutta joo, niin että Steamiin lähden ostamaan Left 4 Dead 2.
tulee halvemmaksi kuin ostaa suoraan täältä. Tai suoraan semmoista ihanaa kiinteän pakettia. Mutta näin. Sitten, no, mitä mun pitäisi sanoa? Pyytäisin, että jakaisitte, tykkäisitte, kommentoisitte ja shuppaisitte, jos haluatte. Mutta en mä voi teitä pakottaa mihinkään koskaan. Mulle riittää ihan vaan se, että suuri osa kahtoo. Se on minun tyydy. Minä tyydyn siihen. Ja no, mitä tässä pitäisi sanoa vielä. Näin. Pitkä hiljaisuus. The awkward moment. No niin, kumminkin niin. Jupelis kuittaa, soro noota.